Akrotus popitus, tämä on luonto-ohjelma. Akrotus popitus lammas. Akrotus popitus. Siellä on näköjään niin... Siellä on näköjään tuo... Suvu... Musta lammassi on tuolla. Siellä se on se musta lammas. Oletko sinä suvun musta lammas? Suvun musta lammas, suvun musta lammas. Di-di-di-di-di, se on suvun musta lammas. Multa huuttuu hammas, multa huuttuu hammas, se on suvun musta lammas. Nyt on jännittävä kohta, kun ne lampaat varokeitte tien alle. Tässä voi käydä mitä vaan. Hyvä. Mutta kun ne lampaat liikkuu, niin se voi juosta varoittaa. No niin, hieno, hyvä. Hienosti, nätisti juoksi. Hyvä! Tää on pikkupala. Hyvä. Tule. Näin myö totutellaan. Tässä luontojaksossa katsomme, ihmettelemme sitä, kuin hevonen pelkää lampaita. Hevonen pelkää vittu lampaita. Nyt ollaan menossa sinne maneessi. Pella! Pella, minä tulen! Mennään maneesiin. Luonto-ohjelma Vol. Lampaita, että mitähän ne touhuu. Mennä vähän kauemmas. Pella ei kato yhtään minne se juo. Luonto-ohjelma Vol. Jakso. Vol 48. Olemme juuri tarkastelleet lampaita. Suvun mustaa lammasta katsomme tuossa. Ja nyt jatkamme matkaa kohti maneesia. Eikö se olekin jännittävää? Maistuta vähän, että tuli. Häh? Voit vaikka vähän maistutella, että tulle. Tilevä. Tilevä. Se on pelottavaa, että kun ne jää tuonne taakse nuo lampaat. No niin, Elis. Mä kuuntelen siinä niitä. Vähän tuuleksi. Vähän tuuleksi, niin. Mutta tästä se matka jatkuu. Mutta lopetellaan tämä tähän ja jatketaan tuolla sisällä sitten kuvausta. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmaan.